Oikein paljon tervetuloa jälleen taas uuden videon pariin. Tänään meillä on jälleen taas pikkusta gameplaytä kyseessä, eli tänään pelataan yhtä peliä. No, mitä peliä? FIFA 20 jälleen. Tänään me testataan uutta pelimuotoa, eli Volta-jalkapallo-pelimuotoa. Mä en ole kertaakaan vielä tän FIFAn puolella testannut, eikä tätä ennenkään myöskään ollut, mutta mitä mä oon saanut ensivaikutelmaa, niin tää on vähän semmoinen FIFA Street-mainen. Jos joku on pelannut FIFA Streetia, niin tietää mitä mä tarkoitan, tämmöset niin katufutista ja tollaista. Mä en ole ihan varma. Tänään me otetaan sitä selvää, että millainen tää Volta-jalkapallo on ja vähän tavallaan tehdä arvioita, että onko se hyvä, huono, kannattaako sitä pelata vai millain. No, tänään se saadaan tietää. Nyt, muistakaa tykätä videosta, muistakaa tilata, jos haluatte, tai jos haluatte pysyä perillä futisasioista ja vähän välillä FIFAa, niin kannattaa kanava tilata. Se on, ja se tuo aina mut hyvälle mielelle, muistakaa se. Ja kommentoikaa, että ootteko te pelanneet tuota Volta-jalkapalloa ja tykkäätteko te siitä ja tälleen. Nyt mennään itse videon pariin. Kakkulat on ilmestynyt naamaan ja FIFA tossa pärähtänyt tulille. Tässä on Volta-jalkapallo, painetaan X:ää. Katsotaan mitä täältä tulee. Mulle siis hajoakaan. Mä en oo yhtään kattonut, koska miksi mä oisin, koska mä haluan pitää itteni jännityksessä aina kun uusi FIFA tulee. Me saadaan tästä valita siis pelaajia, ketä me oltais. Ensinnäkin, et en tiedä, saa valita, että onko nainen vai mies. No, ehkä on loogista, että on mies, koska mä nyt oon mies. Tai vähintäänkin poika, voisiko näin sanoa. Oon mä täysikäinen, niin lain mukaan mä oon mies. Mikäs vois olla? Tää voi kyllä tosiaan oikein kunnon beastiltä, niin sanotusti. Jäätteistä vanhoissa fifoissa on näitä emeniikkejä ja kaikkea. Doompi oli kauhean beast aikoinaan. Tää vois olla. Tää vois olla. Vai otetaan, vai oisko tää? Otetaan tää. Mä en tiedä, miksi mä vaihdoin. Mutta mä vähän mietin jo, kun mä siis, no sen mä tiesin, että tässä tarvii just tälläin nimet ja tällaista laittaa. Niin, tää on niinku ihan selvä. Ei pistä Tande, vaan pistään Ande. Koska mun lempinimä aikoina oli Ande, ja Andesta tuli Tande. Ja, sukunimi on ihan selkeä. Joku voi vähän, en mä tiedä, suutahtaa sukunimestä, nyt ei FIFAan liity, mutta tää liittyy yhteen todella tärkeeseen juttuun, mikä niinku mulla on elämässä, eli Skywalker. Olen tosiaan Star Wars-fani, niin siitä sitten Skywalker. Pistään, tunnetaan Ana. Joo, se on hyvä. Noin. Ande etunimi, sukunimi Skywalker ja tunnetaan nimellä Ana ja tää on, tää ei kyllä, mikäs maa me otetaan? Otetaanko me tää ei kyllä taas niinku yhtään, tää nimi viittaa Suomeen, joten Suomi ei ehkä tähän sopis. Oisko Gabonista, oisko Aubameyangin pelikaveri, eikö Aubameyang oo gabonilainen? On mun muistaakseni. Katsotaan nyt vielä. Mikäs voi... Jamaika! Tää on Jamaikalta. Ihan selvästi. No täältä me saadaan kaikkea tällaisia muokattua. Tehdäänkö mä tästä pitkää vai lyhyt? Ei tehdä... Tehdään tämmönen. Suunnilleen tämmönen aika keskimittainen. Sitten pää. Ei mennä päähän vielä. Katsotaan vielä näitä. Miten se niinku peli. Joo, ehdottomasti hyökkää ja oikein jalkanen. Joo. Mennään hei seuraavaan kastiin. Eli täältä me saadaan naama muokattua. Mikäs me laitetaan naamaksi? Mikäs voisi olla semmonen Andy tai Ande Skywalkerin tyyppinen. Tää näyttää jotenkin kahan kiukkuselta, jos on toi. En mä tiedä, onko täällä niin väliä. Tää näyttää jotenkin pöllämystyneeltä. Täältä me saadaan niinku iho vaihdettua. Toi on ihan hyvää, mikä meillä tuolla on täältä silmät. Toi on ihan hyvä, ei turha me noita kaikkia käydään läpi erikseen, koska noin nyt on aika tommosia perusjuttuja mun mielestä. Osaisiko täältä oikein niinku vahvat? Otetaan noin.
nenä. Toi on ihan hyvä nenä, antaa mennä sillä. Suu me saadaan täältä vaihdettua. Ei tota... mennään tosta tommosella. Me koitetaan mennä nää nyt aika nopeasti, niin päästään vähän tänään vielä pelailemaankin. Hei, täältä me saadaan tukkaa muokattua. Otetaan joku cooli tukka. Olisiko sillä pitkät hiukset? Olisiko tommoset? Vai olisiko tässä mitään? Olisiko tässä mitään? Tommoset kunnon takatukka oikein. Tässä olisi tämmöset. Täällä on vaikka mitä. Tää olisi aika kova pörröpää. Joo, hei, täällä on vaikka mitä. Tuossa olisi tommonen... rastat. Siis täällä on aivan järjettömästi näitä. Ei oteta mitään tylsää, otetaan joku eksoottinen ja tommonen ehdottomasti. Tossa olisi tommonen jotenkin... en tiedä. Mä voitais mun mielestä ottaa se, täällä oli se, ne oli ne pitkät hiukset, ootas mikäs, se missä oli se jäätävä takatukka, tossa, se on siinä. Siinä on meidän ton Ande, miksi mä sanon koko ajan Andy? Anden hiukset, kai me sille viikset laitetaan. Kai me sille viikset laitetaan, tuolta me saadaan, no come on. Täältä näin. Täältä. Me saadaan niinku partaa ja viiksiä laittuu. Laitetaanko me oikein niinku jotkut tommoset tyylikkäät? Olisiko täällä semmoset, tiiäks, niinku Hercule Poirot viikset? Eli semmoset niinku ranskalaistyyliset. Ei näytä olevan. Joku parta me sille laittaa, se on varma. Voiko tässäkin olla sitten silleen, että kun etenee, niin sitä enemmän tulee niinku mahdollisuuksia. Otetaan tämmöset, tommoset pikkuset viikset. Outfit. Paljon sun outfit maksaa? Olisiko pinkki? Vai vaaleanvihreä? Vaaleanvihreä olisi mun tyylinen ehdottomasti. Laitaanko me silleen jotain Ei laita. Ei. Mennään ehdottomasti teepaidalla. Joo, antaa mennä tolla. Täällä meillä on shortseja näitä... mitkä sopis noitten vihreitten kanssa? Keltaiset tai siniset mun mielestä? Siniset! Siniset sopii mun mielestä, vai valkoiset? Valkoisetkin vois olla. Noi on tommoset vähän... Vai otetaanko nää siniset? Otetaan nää siniset. Oikein tommonen niinku, tiiäks, pirtsakka, niin sanotusti. Pirtsakka äijä. Täällä meillä sit on, kuin täälläkin on hiuksia. Ja noita, en tiedä. Sukat on ihan hyvät. Kengät. Täältä meillä on tällä hetkellä valittuna pinkit. Mun mielestä siniset tai keltaiset vois mennä tän. Toiset pinkitkin on kyllä ihan, no näytti siistiltä mun mielestä nää siniset tällä. Joo, mennään tolla. Sit laitaaks tatuointeja. Leijona tatuointi tohon, timantti tatuointi. Ei laita tatuointeja. Ei, mitä me semmosella? Emme semmosta tarvita. Päähä. Toho. Ei. Ei tollasta. Vasempaan jalkaan. Tohon saa. No laitetaan toho. Laitetaan toho. Animaatioita. No tässä olisi tietysti, että tää tekisi niinku randomilla, että tekisi mitä tahansa käytännössä ja randomista. Tää on siisti. Tällä mennään. Joo. Me saadaan tällainenkin päättää. Otetaanko me tämmönen Ronaldo? Joo, otetaan Ronaldo-tyyli näistä. Juoksutyyli. Miten T-Rex juoksee? Okei. Okay. Tää vaikuttaa odolta tää Morning Sunshine. Mä en tiedä, onks näillä nyt niin väliä. No otetaan tää. Mä en tiedä, onks tuolla oikeesti niin väliä. Me nyt ei olla hirveästi näihin niinku keskitytty. Mennään tosta eteenpäin.
Mutta tota, eiköhän näitä saa sit muokata tässä tarinan edetessäkin, jos niikseen tulee. Ja muutenkin, ei kai se on niin. Musta tää on niinku ihan siisti hahmo nytte. Volta Turku. Aloitetaan tää tarina. Okei. Tosta noin, se matkaa nyt määränpäähän. Katsotaan, että mitä tästä tulee. Mä en tiedä, saanko mä näyttää tätä tarinaa vai onko tässä copyrightit. Mä itse asiassa tiedä. Mä en välttämättä saa tätä näyttää. Mä oon pahoin siitä. All right, newbie, you get lost. Welcome to J10. Get on. Okei, siinä oli tarina, mä kuuntelin ne, mä varmaan näytin tossa jotain pätkiä teille, mä kuuntelin tosiaan kuulokkeilla ja siinä kävi sit silleen, että toi pelaa niinku, tai toi mun pelaaja tuli tonne kentälle, missä sit pelailtiin ja tuli sit siihen niin ja itse asiassa mä en kuunnellut tätä äänillä, koska mä tajusin tossa lopussa vasta, että mun tarvii ottaa kuulokkeet, että mä kuulen tosta, koska mulla ei oo siis mitään kaiuttimia tässä pleikas kiinni. Ja tota, no niin tuli sit tohon ja nyt sitten mä saan ilmeisesti pääsen niinku pelaamaan tota vähän niinku FIFA Streetiltä tosiaan vaikuttaa niinku sanottua. Täällä se meidän Ana niinku on. Ana tulee. Mä oon maailman huonoin kikkaamaan siis FIFassa kerta kaikkiaan. Et tää on varmaan niinku pelimuoto, mikä kaikkein vähiten sopii mulle. Mutta hei, kokeillaan. Jaas, se pisti jo kahteen. Okei, se on... Okei, että se oli aluksi niinku 1-1. Ainakin toisessa tuntui jotenkin tosi vaikealta ohjata näitä pelaajia, kun mulla ei ole niinku siis harmainta aavistusta, että miten tässä niinku... Miten näitä pelaajia ohjaillaan? Mä pelaan tätä niinku ihan kuin jotain normififaa. Ja se ei oo tän idea, ei missään nimessä. 2-0, tai ei 2-0, 3-1. Kato! Meidän äijältä yritystä jopa. Siitä! Eka maali. Okei, peli loppu. Toi voitti. 3-2 vastustaja. Mä en ihan vielä päässyt ihan sisälle tähän peliin siinä mielessä. Ja sieltä tulee uusi tarina. Okei, katsotaan se. All right, bring it in. Good session. Where are you going? Oh! I was just gonna show the new kid, but I think you should all see this. Right now. Tricks and skills don't mean nothing if you can't use them to win a game. Final squad member of the tourney is... Revy. What about you, bro? Anything to say? Let's go show the world what we're about. Thank you. Boom. Me voidaan niinku jatkaa tästä, tätä Voltan tarinaa, me voidaan pelata yksittäisiä matseja, skill trainingia, mitä vaan. Tätä videoa me ei jatketa mitenkä enää ihan puhtaasti sen takia, koska mä haluan tästä liian pitkään. Tarina vaikuttaa ihan mielenkiintoiselta, sitä on tosi mun mielestä tähän mennessä oli ehkä vähän liikaa tarinaa. Mä halusin enemmänkin pelaamaan. Mä halusin oppia jotain tosta FIFA Street tai tosta Volta-muodosta, koska mä en osaa pelata tuota vielä siis yhtään. Mut ihan mielenkiintoista näytti. Sanotaanko näin. Vielä on tosi vaikea sanoa yhtään mitään siitä. Mennään tota nyt no, pois tosta. Ja tota... Joo. Toivon, että piditte videosta. Jos piditte, tykkäys tulemaan ja tota, kommenttia, toivottavasti pelanneet tuota Volta-muotoa. Mä en varmaan ihan järjettömästi tuu sitä nyt tässä pelaamaan. Katsotaan miten, ei se sillä lailla niinku napannu, jos vertaa Ultimate-tiimiin. Ei se niinku sillä lailla iskenyt kiinni, mutta tota, katsotaan. Pitäkää usko päivä. Nyt se on mun puolestaan. Moro.